Hei, mä oon saapunut nyt Taiwaniin ja mä teen täältä videoita seuraavia kuukausien ajan. Tän on tarkoitus olla vähän sellainen matkapäiväkirjamainen sarja, joka ilmestyy joka toinen viikko. Mut miksi Taiwan? Miksi nyt? Mä oon ollut täällä kerran aiemmin turistina ja kerran puoli vuotta opiskelemassa Kiinaa pari vuotta sitten. Sitten mä oon jatkanut kieliopintoja ja ajoittain vietä aikaa taiwanilaisten kavereiden kanssa Helsingissä. Mun oli tarkoitus palata tänne jo viime vuonna matkustamalla junalla Siperian halki, mut sit maailmantilanne muuttui ja se suunnitelma jäi hyllylle. Mä en oikein tiedä mikä siinä on, mut joku vetää mua tänne. Mä toivon, että mä saan siihen selvyyttä tän aikana, ja kuka ties, tartuttaisiin se tunteen myös teihin. Mut niin, mä oon huomannut, että videon tekijänä kannattaa seurata intuitiota, koska silloin usein syntyy parasta sisältöä. Siispä mä oon haasteesta huolimatta hoitanut itseni tänne joka tapauksessa. Mä haluan kertoa tarkemmin mun tämänhetkisestä suunnitelmista tämän videon lopussa, mutta tärkeintähän ei ole päämäärä, vaan matka, joten mun pitää aloittaa siitä. Mä tietenkin tiedän matkustukseen liittyvistä suosituksista ja mielipiteistä näinä aikoina. Turvallisuuden maksimoimiseksi ennen matkaa on käytävä koronatestissä, jotta sairaana lentämisen riski olisi minimaalinen. Tässä on muuten se testi nopeasti kokonaisuudessaan. Se on aika nopea prosessi. Ensin pitää niistää nenä, ja sitten kallistaa päätä taaksepäin ja raottaa vähän suuta. Sitten tonne puikko työnnetään johonkin onkaloon, jonka nimestä mulla ei ole mitään hajua. Se menee aika syvälle, kuten näkyy. Mutta se ei juurikaan satu, vaan se pikemminkin kutittaa jollain tapaa. Sitten se ohi. Kiitos. Taiwaniin saavuttaisi matkaaja joutuu välittömästi valvottuun pakkokaranteeniin 2 viikoksi, siltä varalta, että viruksen olisikin saanut elimistöönsä matkan aikana. Dear passenger, this is an important health announcement. Please maintain a safe distance to others, ensure good hand and respiratory hygiene, and wear a mask. Mä olin tosi utelias siitä, millaista lentäminen tulisi olemaan näinä aikoina. Mun mielikuvissa mä ajattelin se tuntuva jotenkin perinpohjin oudolta ja maistuvan kielletyltä hedelmältä. Mutta ei se ollut oikeastaan. Helsinki-Vantaa oli toki hyvin hiljainen, mutta mä käyttäisin aivan liikaa värikynää, jos mä kuvailisin tunnelmaa jotenkin aavemaiseksi tai apokalyptiseksi. Ok, ehkä poikkeuksen teki nämä suoja-asuihin pukeutuneet kiinalaisryhmät. Kiitos. Mä halusin saada eeppisen lähtökuvan talvisesta Suomesta, mutta mä olin näköjään valinnut ainoan ikkunapaikan, jossa ei ollut ikkunaa. Joka tapauksessa mun matkan ensimmäinen etappi johti Aasian kynnykselle Istanbuliin. Nyt tässä on paljon aikaa. Kello on nyt tai 15 yli 5. Ja se mun lento lähtee, ei korjaan, 15 yli 6 tätä aikaa. Ja mun lento lähtee 2:00. Niin tässä on silleen paljon nyt aikaa tapettavana. Hyvä, että mä toin eväitä mukaan. Ei varmaan juomaan kahvia johonkin ja tälleen. Tää on matkustamisen ihan mukava vaihe mun mielestä, tämmönen joutilaisuus. Mä pidän lentokenttien tunnelmasta. Jos sinne saapuu hyvissä ajoin tai jos on 9 tunnin vaihto, niin kuin mulla oli, sitä on paljon semmoista aikatauluttamatonta luppuaikaa. Ja kaikki muutkin on vastaavassa välitilassa. Kukaan ei ole paikallinen, vaan kaikki on irrallisia siellä. Siellä ei oikein pysty tekemään mitään, vaan aika kuluu hortoillessa ja ihmisiä katsellessa. Mä tykkään antaa mun mielikuvituksen kertoa, millaisia tarinoita ihmisillä on. Ajatuksia tulee muutenkin pintaan. Matkustaminen ylipäänsä pyörii poikkeuksellisen paljon mun mielessä, sekä koronan että ilmaston takia. Mulla on vähän ristiriitainen olo kaikesta. Kun mä aloitin mun reppumatkailu joskus vuonna 2010 vuoden paikkeilla, ei puhuttu mistään lentohäpeästä. Silloin oli sosiaalisesti täysin ok ja katu-uskottavaa ottaa kuvia lentokentältä ja lentokoneesta someen. Musta tuntuu, että silloin eli vahvempana semmonen Mad Venturesin esittelemä travellauskulttuuri, jossa omaa tiedostavuutta ja valaistuneisuutta nimenomaan saattaa esitellä irtaantumalla orvanpyörästä ostamalla lentolipun jonnekin kaukoitään. Silloin ainoa rajoittava tekijä oli henkilö itse. Jos oli rahaa ja resursseja, niin niitä saattoi käyttää kursailematta. Sitten asenne on mun mielestä muuttunut. Lentokone ei ole symbolina enää vapauden avain, vaan pikemminkin joku maailman lopun tuhokone.
Kulkurimainen matkustaminen sinänsä edelleenkin on toki siisti juttu, mutta nyt omien resurssien lisäksi on mietittävä myös maapallon resursseja. On mietittävä lentämisestä aiheutuvia päästöjä ja omaa osallisuutta yhteisen planeetan tuhoutumiseen. On seulottava omaa moraalia ja mietittävä, pitäisikö sitä kokea lentohäpeää. Mun mieltä vaivaa kognitiivinen dissonanssi. Mä oon mielestäni ihan ok tyyppi, mutta mä lennän, vaikka mä tiedän sen olevan kuluttavaa. Mä myös syön lihaa, jonka mä myös tiedän olevan kuluttavaa. Mut mihin mä vedän rajan? Mä itse asiassa kyllä siis suosin kasvisvaihtoehtoja ruuassa ja lentämisen välttäminenkin kiinnostaa. Mut saaks te edes matkustaa autolla, koska sekin kuluttaa ympäristöä? Nyt koronapandemian aika ahdistukseen tulee vielä yksi lisäkierre. Matkustelu ja ylipäänsä ihmisten välistä fyysistä kanssakäymistä ei suositella näinä päivinä. Tarkoittaako se siis sitä, että jos mä olisin 100% vastuuntuntoinen ja hyvä ihminen, mä en poistuisi kotoltani mihinkään ja tilaisin ruuatkin himaan? Jos omaa elämää rajoittaa äärimmäisyyteen, se alkaa mun mielestä olemaan epäinhimillistä elämää. Mutta riittääkö vaikka 60% vastuuntuntoisuus siihen, että on vielä hyvä ihminen? Ja mitä se sitten on? Mut mun elämään matkustaminen tuo paljon rikkautta, ja jos mä haluan toteuttaa sitä, niin joskus lentäminen on välttämätöntä. Pitääkö mun kokea siitä syyllisyyttä? Mun mielestä noi on todella tärkeitä ja oleellisia asioita tietenkin, mutta mä en voi olla vaivaantumatta siitä, että yhtäkkiä matkustamisesta on tullut tämmönen filosofinen probleema, johon mä en keksi vastausta. Mutta oikeastaan on varmaan ihan hyväkin, että joutuu painimaan tuommoisten kysymysten kanssa joskus. En mä niistä ajatuksista yöuniin menetä, mutta kyllä ne pyörii päässä. Mutta ehkä lähinnä rehellisyyden nimissä kuitenkin miettii vaan, että rajoittaa jotain lentokenttäpostauksia somessa, koska ei jaksaisi siitä koituvaa napinaa ja itsensä selittelyä. Ja lopulta turhauttaa vaan se, että mä koen niin, että vaikka mä tekisin mitä, vaikka lukittautuisin kotiin, niin mä en jotenkaan jaksaa uskoa, että sillä olisi silti mitään merkitystä kokonaisuuteen. Mutta se lento meni kivasti. Turkish Airlinesin Boeing 787 Dreamliner oli tyhjillään ja mulla oli oma penkkirivi, jos mä sain nukuttua pitkälteni. Varotoimet kai vaikutti tarjoiluun, koska ateriana oli ainoastaan leipää. Lentohenkilökunnalla oli maskit päässä. Purseri kuulutti, että he pahoittelee käytäntöjä ja kertoi, että he kyllä hymyilevät maskiensa takana. Noin vuorokausi mun kodista lähtemisen jälkeen mä laskeuduin Taipeen kentälle. Lentomatkustaminen on tunnelliskulkemista. Tässä päässä matkustajat kulkevat erinäisten tarkastusta ja pisteiden läpi. Ensin hoidetaan liittymäasiat kondikseen. Tässä on suurimpana erikoisuutena oli, että jokaisen matkaajan piti ostaa taivanilainen SIM-kortti, jotta heitä voitaisiin valvoa karanteenin aikana. Ylipäänsä maahantulo sujui joutuisasti ja oli itse asiassa tavallisesti nopeampi prosessi ihmismäärän vähäisyydestä johtuen. Terminaalirakennuksen ulkopuolella odotti kyyti, joka kuljetti mut viipymättä karanteeniin. Yksi asia, mikä mua häiritsee useissa matkailuohjelmissa, on se, että ne tekee matkailusta silleen emotionaalisella tavalla eeppistä, mikä usein ei mun kokemusten mukaan vastaa todellisuutta. Motorilla ajaessa mä tiesin nyt viimein saapuneeni maahan, mikä oli hieman aiemmin vaikuttanut vielä epävarmalta alati muuttuneiden matkustuskäytäntöjen takia. Tietysti mä olin tyytyväinen, mutta en mä ollut mitenkään ekstaattisessa tilassa. Lähinnä mä olin vain väsähtänyt ja nälissäni pitkän matkan jälkeen. Mutta toisaalta mä rakastan matkustamista. Yksi mun tavoitteista tälle sarjalle on, että mä haluaisin inspiroida matkustamaan, mutta luomatta valheellisia odotuksia. Mulla on siitä jotain ajatuksia, mutta niitä on vaikea selittää just tässä. Katsotaan sitä myöhemmin. Qingwen, Taiwan人他们出路的走路的时候，他们是要用口罩吗？用什么？用口罩。要。出门。出门对。室内进公共场所要用口罩。OK。然后走在马路边其实就不用了。对，对，就是我的意思。是。就是看个人习惯。我们已经到了。我们已经到了吗？对。多少钱？1200。
Mä tulin yöpymään designoidussa karanteenihotellissa. Ovella oli odottamassa mua työntekijä, joka desinfioi mut ja mun tavarat ympäriinsä ja sitten viipymättä ohjeisti mut huoneeseeni. And this is for your shoes. Sure, okay. And we have prepared a dinner box for you. Oh, great. I will send to you later. Great, excellent. I'm very hungry. It's been a long way. Yeah. You can return? Okay. Sure. Oh, okay. Thank you. Thank you. 电梯门要关了。The doors are closing. 开了。Fifth floor. The doors are opening. 电梯门要关了。Joo. Seuraavat 2 viikkoa täällä. Katsotaan minkälainen huone on kyseessä. Huone on ihan tavallinen hotellihuone muutamilla lisävarusteluilla. Täällä on jääkaappi, pöytä, tuoli, sänky, televisio, vedenkeitin ja vessa. Juomaveden lisäksi huoneesta löytyy myös muun muassa astianpesuainetta ja pyykinpesujauhetta. Ruokaa mulle tuodaan oven taakse 3 kertaa päivässä. Muuten se pysyy kiinni ja säännön rikkomisesta tulee vähintään noin 3 000 € sakot. Karanteenin rankasta rikkomisesta on ainakin kerran annettu myös noin 30 000 € sakot. Mutta ehkä sinä katsoja nyt mietit, että miksi sä katsot tätä. Ja joo, tää on vähän silleen random, että mä oon nyt täällä. Mutta otetaan rauhallisesti. Pikkuhiljaa mä haluaisin esitellä teille tätä paikkaa ja seikkailla, jos mahdollista. Ei mitään stressiä, mennään matkalle yhdessä. Mä pystyn nyt alkuun esittelemään tätä maata aika rajallisesti, mutta mä teen sen mitä voin. Taiwan siis sijaitsee Itä-Aasiassa Kiinan edustalla, Japanin, Korean, Filippiinien ja Hongkongin ympäröimänä. Se on 6 tuntia edellä Suomea. Monelle ihmiselle Taiwanin ja Kiinan suhde on vähän epäselvä. Monet luulee Taiwanin olevan Kiinaa. Taiwanissa kyllä puhutaan kiinaa ja ihmiset on suurimmaksi osaksi etnisyydeltään han-kiinalaisia, eli sama kuin Kiinassa. Mutta Taiwan ei ole osa Kiinaa. Hämmennys on kuitenkin ymmärrettävä. Hyvin lyhyesti tiivistettynä vuonna 1949 tuollainen Kiinan hallitus vetäytyi Taiwanin saarelle Kiinan sisällissodan aikaan Mao Zedongin kommunistisia joukkoja vastaan taistellessa. Nyky-Kiina pitää Taiwania eräänlaisena irrallisena maakuntana, joka tulisi olla osa Kiinaa, mutta Taiwan on de facto itsenäinen maa. Sillä on oma passi, poliittinen järjestelmänsä, armeija, lait, identiteetti, valuutta ja niin edelleen. Etenkin nuorempien sukupolvien taiwanilaisista suurin osa identifioi itsensä nimenomaan taiwanilaisina eikä kiinalaisina. Siitä huolimatta kuitenkin vain kourallinen maita tunnustaa Taiwanin itsenäisenä valtiona. Saari itsessään on aika pieni. Pituutta sillä on vajaat 400 kilometriä. Mä oon kuullut, että jonkinlainen paikallinen juttu on pyöräillä saaren ympäri tai edes sen päästä päähän. Tää kiinnostaa myös itseäni. Ilmasto on talvella verrattavissa ehkä johonkin Suomen syksyyn ja kevääseen. Tällä hetkellä nyt tammikuussa tuolla ulkona on joku 10 astetta. Kesä taas on läkähdyttävän kuuma ja hiostava. Ihmisiä Taiwanissa on vajaat 24 miljoonaa. Mä oon tällä hetkellä pääkaupunki Taipeissa, jossa on 2,6 miljoonaa ihmistä. Demokratia Taiwanissa on vaan muutamana viime vuosikymmenenä kehittynyt ilmiö. Nykyään se kuitenkin on toimiva progressiivinen maa. Siellä on Aasian parhaimmista oleva lehdistönvapaus,
loistava terveydenhoitojärjestelmä, sensuroimaton ja maailman nopein netti ja Aasian ensimmäisenä maana se salli samaa sukupuolta olevien avioliitot. Näin esimerkiksi. Sarja on myös hyvin kaunis. Sitä mä nyt en pääse sattuneesta syystä vielä näyttämään, joten tässä tämmönen piirros tästä pääkaupungista, joka sijaitsee saaren pohjoisosassa. Tuossa etualalla on kukkulaa ja toi iso rakennus vasemmalla on Taipei 101, Taipei 101, joka on kuuluisa maamerkki. Takana siitä on vuoria, joita täällä on paljon ja jotka on kaunis näky. Koronatilanteen hoitamisessa Taiwan on ollut maailman mallimaita. Kuten tästä WHO:n laskurista näkee, niin Euroopan parhaimmista olevassa Suomessa tapauksia on ollut tammikuun puolessa välissä noin 40 000. Taiwanissa taas, jossa on se lähes 24 miljoonaa ihmistä, on ollut näin paljon tapauksia. Ahaa, WHO ei tunnusta Taiwania, vaan laskee sen Kiinaksi. No mut täällä on ollut koko tämän aikana vaan reilut 800 tapausta. Kaiken kaikkiaan taiwanilaiset on mun mielestä mukavaa kansaa, joiden kanssa on helppo tulla toimeen. Sen takia Taiwan on mun mielestä kiinnostava näköalapaikka itä-aasialaiseen kulttuuriin ja maailman politiikkaan tutustuessa. Mä sanoin aiemmin, että lentomatkustaminen on tunnelissa kulkemista. Musta tuntuu, että mä en ole vieläkään päässyt sen toisesta suusta ulos. Tossa Taiwan on. Tossa ikkunan takana 2 sentin päässä. Tai no, tossa ei nyt ehkä ole edustavin kuva, mutta tossa se on joka tapauksessa. Mä oon kuitenkin vielä jumissa tässä mun hotellikuplassa vielä jonkin aikaa ennen kuin mä pääsen kunnolla ulos. Mulla on tänne nyt 2 kuukauden viisumi, mutta mä yritän venyttää sen 4. Kuten mä kerroin alussa, näitä videoita pitäisi tulla joka toinen viikko, joka on mulle tosi nopea tahti. Ja mä haluaisin, että olisi vähän sellainen vlogimaisempi ja matkapäiväkirjamainen sarja, missä olisi erilaisia reportaaseja erilaisista yhteiskunnallisista ja kulttuurisista asioista, erilaisista seikkailuista ja sen sellaisesta. Kommentteja ja ehdotuksia saa erittäin mielellään esittää. Ja mä toivon, että viihdyt matkalla mukana. Nähdään pian.